itse asiassa samana päivänä, kun mä rupesin tekemään kyläläistä ja näitä, niin mä kävin tuolla YouTubessa. Mä kävin Facebookissa. Siellä taas kyseltiin paljon, miten tehdään Peti, telkkaritakka ja nää ihmeelliset jutut. Halua mä en rupetele näyttää, se on taas varmaan itse. Tällainen nelivaaton. Tällainen juttu, ja tähän ollaan joku potti. Halkataan. Toinen video tänään itse asiassa 3. Varmaan 4. Niin monta tilausta, kun äiti juttelee. Anna sitten odottaa. Kaverit kyselee hirveästi, hei Miro, et sä vittu osaa itse tehdä. Ja nyt en puhu Miro Lehtisestä. En puhu meidän luokkalaisesta siis. Ette varmasti tunne niitä, koska mä tää tunne teitä. Paitsi Joni Kurvisen. Vittu, tulla sen näin. Sitten TV on helppo tehdä. 3 tällaista. Ja mä näytän sitten. Ja tänään kun tässä olette varmaan tehdä näitä tällaisia ihan oikeita. Mä en osaa näyttää niitä tehdä. Mä teen niitä. Mä näen sinne saatana paska. Niin, takka. 2 tällaista. 2 tällaista. 2 tällaista. On sellaisia ammuksia, mitä tulee jossain Bioniclessa. Mä tykkäsin Bioniclesta pienempänä. 1 tällainen. 1 tällainen tai sitten 2 tällaista. Sitten ei tarvitse olla tätä kellosta. 1 tällainen punainen silee ja 2 tällaista. Ja 1 tällainen. No sakaa mä itsekään miten muuta tää tehtiin. Apua mä muistan. Pitää koittaa muistaa. Joo. Laitatte tän ohuen. Tän päälle. Laitatte nää 2. Tänne. Toi päälle. Nää tänne. Tähän. Tässä näitten alle. Tulee 2 tällaista. Tähän saa nyt tällaista kalta. Tää siis ei mikään oikein minäkään. Mä oon hirveä minäkään vanhemmat. Mä tykkää tehdä näin. On mulla oma minäkään. Se on vaan demo. Mä en halua ladata sitä kokonaan. Koska mä saan sen, mä ostan Xboxin, niin mä saan sen siihen. Nyt siinä on takka, sitten Peti. Sitten tällainen alusta. Sitten tällainen. Tällaisia 3. 2 tällaista. Ruvetaan vaan laittaa näin tänne. Tänne ihan ylös näin valkoista. Sitten on Peti. Telkkari, 3 tällaista. Yhteen. Ting. Arkku. Niin mahtuu laitettu tavallaan. Se lähtee ainakin mitä tavallaan. Sitten tuossa uralle. Tällaisia luppoja 4. Ei ole värillä väliä. Tällaisia
Otakas 1, 2, 3, 5, 6, 7, 12 tällaista. Ei muuta. Laitetaan nää alusta yhteen, kaikki nää. Ottakaa se. Yksi veke tänne. No, sitten vasta näitä laittaa tänne. Laina menee rikki, mä ostaan kasaan. Näin. Tänne jotenkin, kun osaat ne kamat pysymään siellä. Rupea tästä vaan. Ja mä teen tästä häärillä. Normaalisti teen. Että niitä vaan laittele tänne. Mulla nyt jäi ikäväni tällaiset kulmat tänne, kun mä teen vähän eri tavalla. Säätä sitä, kun se tavalla. Ja sitten jäi 2 tällaista yli. Moikka. Sitten sinne voi laittaa tavaraa. No. Sitten laitetaan. Ja siinä se on. Jalkakrappa. Aika kiva sase. What the fuck are you doing there, you fucker? I'm shopping, bitch. Alright, no niin. Tässä on sitten tää video. Moi!